Noin vain 2 tonnia täyteen. Kiitoksia tilaajille ja tästä on hyvä lähteä nyt tavoittelemaan sitä 3 tonnia. Saa nähdä kuinka pian se tulee täyteen, toivottavasti mahdollisimman pian. 3 tonnissa ainakin hupparia on tarjolla ja ehkä jo lippalakkia. Niin, mulle tulee pari koeveosta eri mallista ja erilaisella logolla olevaa hupparia itselle testiin. Katsotaan minkälaisia ne on ja joutuuko vaihtamaan vielä niitä, mutta katsotaan. Kohti 3 tonnia. Kiitos.